Kävin ystäväni mestari Esa Saarisen irtiottopäivillä ja minulle kolahti Esan story rinnalla olemisesta. Oli täysin käsittämätöntä, kuinka suomalaiset pystyivät pysäyttämään puna-armeijan. Syntyi valtava maaginen noste. Kaverit päättivät, että tästä ei tulla. Mihin se noste perustui? Voisimmeko saada samanlaisen maagisen nosteen aikaiseksi yrityksissämme? Silloin tällöin tällainen ilmiö tapahtuu. Mikä on se juttu? Se perustuu merkitykselliseen tehtävään auttaa asiakasta. Kaveria ei jätetä. Ollaan asiakkaan rinnalla. Ollaan läsnä. Tämä näkyy mikromuutoksessa, joka kestää ehkä vain 35 sekuntia. Välität asiakkaasta sydämesi pohjasta. Enää ei asiajohtaminen riitä. Nyt ero tehdään itse tuotteiden ja palveluiden lisäksi välittämisellä, mikromuutoksella, olemalla aidosti asiakkaan rinnalla. Se onnistuu vain, jos jokainen solu johtajistossa säteilee inhimillistä välittämistä. Siinä ero.